ketäänpä taas. Touhuun.
Ne ei oo niin pimiä. Kamera onneksi näyttää aika hyvää kamera. En tiedä miltä tuo nyt näytti. Tää on vähän ne on piilopaikat, mihin panna kameran. Vähän hukaset, ettei kuvaa naapureita tuota saunassa ovat. Niin. Ei oikein korkeita tuota kuvia voisi ottaa. Ja se kellokin niin paljon, että se illan paikka on, mutta loppuupa tuo näkyväisyyskin, mutta siinä se tulvapenkka tulee tuota, niin pitää sitten tänne luiskata täyttää ja, mutta mä nyt vien tuommoisen tarhon, pitää tuolta kaivaa RH:lla tuota reunausoikosta ja lähtee pirustin maata tuota, niin sehän nyt näkyy tuolla vasemmalla tuota karhotta tuolla noin tuommoista tuota niin penkan reunaa, niin täytyy noita tuossa käydä vähän sitten pukkimassa vielä, mutta ei nyt viitti pimiässä, kun ei täpänä vähän polttoainettakin, niin no tuo aika pystyy ajahan tuon koneen, niin tai sitten käydä RH:lla raahimassa nuo tuolta nippuun, mutta tuota se tämä ilta rupeaa olemaan tässä ja tärkein nyt on, että tuo sadevesiputki on paikalla ja siinä on tuo läppäventtiili, että ei tulisi tulvavesi sitten, kun tuonne pitää vielä toinen putki kaivaa esille, tai kaivaa esille. Sinne sitten tuota niin kans tämmönen samanlainen tuo venttiili. Mutta eihän siinä tuota niin siellä ottaa vaikka tuosta tämä lähtee käteen tämä vähän niin tuolla on tosiaan tuo venttiili, niin se että vielä se suojaputki olla ja tuolla on toinen kaivo sitten tuota tuo huoltoautokin tuossa päivällä, kun oli vähän polttoaineongelmia tuossa RH:ssa. Oho, täällä on minulla toinen betonista tehty tämmönen sadevesikaivo. Niin, tuohon pitää kans panna samanlainen läppäventtiili, että tulee tuo joki, mutta se pitää jotenkin tuosta koittaa hevosen kenkänä tähän tuota tuo sitä penkkaa, että kun se virtasi silloin tänä keväänä tästäkin, niin mukomiasti läpi, että mutta tuossa korkeudessa, kun sen saisi tuotua, niin se olisi kyllä, mutta kun se pitäisi melkein mennä tuonne naapurirajalle asti, että se vaikuttaa tässä. Eihän tuommoisia tuluvia nyt montaa ole. Eihän tuo pöllöys, oliko ne ei sahannut tuota alajuoksua, eli tätä kohtaa ja yläjuoksulla sahasivat, niin tuota. Niinähän kävi vähän sitten niin kuin kävi. Mutta ei siinä seuraaviin taistoihin, niin tuota, minä lopetan lähetyksen tähän.